No niin, Elmo Heinonen, Veikkausliigadebyytti takana ei vielä avauksessa. Mitkä on omat fiilikset? Upeat fiilikset, ja tää on sellainen matsi, minkä tulee aina muistamaan. Ja mun mielestä oma peli oli ihan ok peli. Oltaisiin tietty voitu vielä vähän aggressiivisemmin pelata ja olla lähempää ja puolustaa paremmin, mutta ihan mun mielestä ok esitys. Tosiaan ottelu päättyi SJK:ta vastaan tasuriin. Mitä jäi puuttumaan sun mielestä, että oltaisiin saavutettu 3 pistettä? Ehkä oltaisiin voitu olla aktiivisempi, niin kuin joka ukko oltaisiin. Olisi voinut olla aktiivisempi, hakea paikkaa ja antaa niin kuin chanssiä pelata alemmassa ja sen jälkeen aktiivisemmin pystyy, että oltaisiin saatu enemmän tilanteita. Puolustuspeli, tietty, että 0 peli, niin se on aina hyvä. 1 maali olisi voinut tehdä. Miltä Hongan pelityyli tuntui sulle? Sopii mulle aika hyvin. Et just paljon pyydetään juokset linjan taakse ja sitten myöskin target-pelaamista, mikä niinku molemmat niinku toimii mulla. Erittäin sopiva pelityyli. Hienoa. Tsemppiä jatkoa ja kiitos. Kiitos.